on istahdettu kannon pää ja pyritään teloja vähän erilaisiin kulmiin saamalla puskulevyn avulla, niin saamaan pitovan sen verran, että päästäisiin kannon nokasta pois. Varastotaittelua tässä, ei se voima siinä ei auta, kun sellainen näppäryys.
se muuten on tullut jo, jos se silloin siinä haudanvetolaitteen alla se kuusen kanssa otetaan. Mutta se taitaa lähteä. Kärsivällisyys ja hienovarainen irrottelu. Palkitaan, kone lähti irti tuosta kantojen päästä ilman suurempia lisätöitä. Taidolla ja tekniikalla.